Moikka ja tervetuloa Sisuneitsin pariin. Tervetuloa taas pitkästä aikaa. Tää on Sisunits videoneule podcast. Mä oon Anna ja tutummin Emppu ja mut löytyy tän podcastin ulkopuolella Sisu-Alevanits Instagramista. Siellä mä postaan aika ahkerasti storeihin. Vähän vähemmän nyt feediin, koska mun hovikuvaaja on Hollannissa. Tosiaan, mä oon vieläkin täällä Suomessa. Mä oon ollut täällä nyt, siis ties kuinka kauan, mä tulin 15.3. Ja tänään on ehkä 29. tai 8. päivä 5. Että voitte siitä laskea, miten kauan täällä on tullut oltua. Mut on ollut ihanaa olla vähän perheen kanssa välissä. Mitäköhän sanois nyt ensimmäisenä? Että terve vaan kaikille! Tästä on nyt kulunut 4 viikkoa, kun mä oon viimeksi filmannut. Mun sisko oli täällä käymässä. Sitten mä olin töissä kautta vapaalla. Sitten oli pyhiä tässä välissä. Niin mä en kanssa tehtynyt kuvata, koska yksinkertaisesti ei ole kerrynyt, koska täällä on ollut hirveästi väkeä. Mutta mä oon kerrynyt kyllä neulomaan. Mulla on aika paljon valmista. Muun muassa tää ihan Anne Johannan paita, josta mä oon muuten käynyt äsken ottaa kuvat ja mä huomasin, että se oli väärinpäin mun päällä. Koska tähän tulee nuuden puoli ulospäin, niin mä oon ihan pakkona sitten kuvannut tuolla ulkona toinen puoli ulospäin. Mikä puoli se nyt onkaan sitten? Oikea puoli ulospäin. Mä voin ottaa kohta uudet kuvat. Mä oon syödy siis. Kun mä oon asunut Hollannissa patsamassa 8 vuotta, mä olin ennen tosi allerginen sidepölylle. Siis niin allerginen, että mä olin joka vuosi sairaalassa. Nyt mulla on hännityskin mitään, mut hyttyset. Jos mua edes katsoa hyttynen, mua alkaa kutittaa. Jos mä saan hyttysen puremaan, niin se on sit oikeesti seuraavat 3 viikkoa tulipunainen. Et, joo. Musta on tullut nössö, mutta musta on tullut vahva tietyillä asioilla, koska Hollannissa on aina siitepölykausi, niin mä oon siellä varmaan sitten siedättynyt. Mut mennäänkö me neula-asioihin? Mä huomasin, huomaa, että mä oon ollut yksin koko viikon. Mun isä tulee kotiin. Sitten se pyörii tässä hetkeä meni nukkumaan. Mä oon 2 puheripuli, koska mä en ole saanut puhua kenellekään moneen päivään. Ja mä piti semmoinen sanoa, että mä huomasin noissa mun edellisessä jaksossa, että mä lennän suoraan asiaan. Mä en sano, vaikka mulla on grafiikat, että nyt tulee mä tästä puhutus vähän säädäntövaloa. No. Että mulla on grafiikat, että nyt tulee valmiit, mutta mä oon niinku, katsokaa! Mä en edes muista sanoa, että nyt tulee valmiit työt. Mut nyt tulee valmiit työt. Ensimmäisenä, mä en tiedä, onko mä näyttänyt tätä jo. Mulla on siis mitään hajua, mitä mä oon viimeksi kertonut. Enkä mä nyt tietenkään jaksanut katsoa, niin tässä olisi tämmönen puuvillapaita. Tää taisi olla viimeksi keskeä. Tää on siis tämmönen kropattu, aika leveä puuvillainen. Novitan rentolangasta, tämmöstä rentolankaa, tää on nyt eri värissä. Mutta tää on 25% kierrätyspuvilla ja 15 polyesteriä. Niin, tällainen kesäpaita. Tätä mä oon pitänyt muutama kerran, tää on tosi kiva. Tää on vähän paksumpi, tää niinku, kun Suomen kesä on kuitenkin jokseenkin epävakaa, niin. Tää on tosi kiva. Mä oon tästä kuva päällä Ravelryssä. Tämmönen tuli ensimmäisenä valmiiksi. Mä en muista sen ohjeen nimeä, mistä mä tein. Siis mä otin tästä vaan niin silmukkamäärät tähän. Mä en tehnyt tätä mitenkään ohjeella. Mä otin vaan näin lisäyksen tai kaarokkeen lisäyksen. Anteeksi. Ja sitten loput mä pahdoin ihan. Ja tähän meni noin aika tarkalleen 300 grammaa, sanoisin, koska tähän meni kaikki kerrat. Ja mä antaisin tähän sitten sen ohjeen, tai tuonne alle sitten, kun mä editoin. Viimeis mun taisin näyttää mulistoa. Mä luotan nyt siihen, että mä näytin sen viimeiksi. Seuraava valmis. Täällä on ihan hirveästi koirankarvaa. Sen takia mä oon vähän tällä sniff. Mutta tämmönen. Huivi. Tää on Talvinitsin Lady of Light. Tää on tehty
Ja tuossa mulla oli vitosen puikko. Monia kiinnostaa se puikko. Mä itse sillä aikaa kauheasti, mutta mä tautelin vaihdella sen siltä varalta, että jotain kiinnostaa. Ja tuo oli vitosen puikolla. Lady of Light. Ihana pitsihuivi. Tehty yhdestä kerrasta 84 grammaa meni tähän lankaan. Eli ei puoli jo puaskaakaan. Sitä jäi vielä semmonen nöttönöttönen, joka on nyt tuolla jossain. Niin. Tämmöttinen. Ja tää oli mun eka pitsihuivi. Tää oli tosi kiva tehdä. Eka mä siis tein tän ensimmäisellä pyräyksellä. Ootas nyt. Mitä hampaa? Toi osio. Ei. Mulla on vielä huulipunaa. Tähän taas tulla huulipunat. Niin. Ensimmäisen ton osion mä tein yhdessä päivässä, että mulla meni pupupöksyy. Ja mä panttasin tätä pitsiä varmaan 3 viikkoa. Koska mulla on semmonen ongelma pitsin kanssa, että kun usein siinä on silleen, että teet tälleen ja tälleen ja toistan merkkiin asti, toistan loppuun. Niin jos siinä on vaikka 4-8 ja nosta 3 silmukkaa ja 4-3 yhteen, niin siis sit kun mä pääsen tänne, niin mä en enää muista, että mitä mä oon viimeksi tehnyt. Sitten mulla tulee kauheat paineet ja sit mä unohdan, että missä mä oon, mitä mä oon jo tehnyt, miten tässä menee, tiettekö te, tulee ihan hirveä ramppikume. Niin mä sain semmosen vinkin, että laitan näihin toistoihin, sanotaan vaikka, että olisi 10 silmukan toisto, niin sit mä aina 10 silmukan välein tungin tänne merkin ja sit mä aina tein sen, teen näin ja toistan loppuun. Eli mä vaan toistin ja se oli tosi kiva ja mä pysyin kärryillä ja mä pystyin lopettaa kesken kerroksenkin. Ja tästä toi tosi hieno. Mä oon tosi ylpeä itsestäni, että mä lähdin siihen hommaan, koska mä en oo tehnyt pitsiä sen takia, koska mua ahdistaa se, että mä en pysy kärryillä, että toista tohon loppuun asti. Siis oikeesti 300 silmukkaa, mun pitäisi nyt muistaa, mitä mä äsken tein. ei onnistu multa. Mun aivokapasiteetti, mulla menee siis pataa aivan jumiin. Mutta niin kuin mulla on tässä, mulla on täällä jossain magnolia, niin mä oon tässäkin laittanut, tuossa oli hiha, tähän niin kuin merkit kerrosten väliin, tai siis toistojen väliin, niin sama mä teen tässä. Tää on tosi ihana, tää on mun siskolle, ja tää oli siis Ketty Jonesin Everyday Merino värissä minttiä. Mä en tiedä saaks sitä enää, mä oon sinne kettu kässäpuodista. Tämä on myös viime kesän väriyksiä. Mut joo, tämmönen tosi kiva. Tää on mun siskolle. Tässä tuli tosi nättiä. Mä itse asiassa ostin ne omaankin langat. Sitten mä tulin siihen, sit mä rupesin miettimään, että jos mä teenkin jonkun toisen huivin. Joo. Tämmönen. Hieno. Mä oon tosi ylpeä, että mä lähdin tekemään tätä. Tää palaa vähän puhki tässä, mutta mä antaan vaikka sitten kuvan. Ja onhan tuolla Ravelryssä monta kuvaa. Laitan aina tuonne alas linkin mun Ravelry-profiiliin niin, tai projekteihin, niin anteeksi kun mä nyt tätä mun tukkaa, mutta tää tuntuu olevan niin jotenkin nyt joka paikassa. Mikäs sitten? Valmiita. Se oli Kettunitsiltä. Lady of Light by Talvinits. Sitten on tää mun isken, joka on tosi nykyisin mun miehen villapaita. Koska tästä tuli ihan SpongeBob. Tää on siis valmis, tää on steivattu. Tämä näkyy tässä tekkausreuna. Mä ajoin ensin oikeeta, siis suoraa tikkiä. Ja sitten mä ajoin 3.6-sakkia. Ja joo. Sitten mä leikkasin sen auki. Mä tein ensin nää resorit tähän. Mutta tässä tuli vähän sillai hassu, että anteeksi mä kutittaa ihan kauheasti nenää, kun tää on ihan täällä koirankarvoja ja pölyä ja muuta. Ja tässä tuli vähän tämmönen niinku paivopesu sienimallinen. Keho osa on tosi pitkä ja hihat on lyhyt. Koska mä olen itse aika lyhyt ihminen, niin sitten mä ajattelin, ui onpas jo pitkät hihat. No, joo. Tää menee mun miehelle, koska tää ei sovi mun iskälle. Ja mun iskälle tässä on liian matala kaulaukko, eli mun iska haluu periaatteessa ehkä polkauluksen. Joo. Sitten, mutta mitä tässä, minkä takia mä halusin näyttää tätä tässä, vaikka tää nyt onkin tämmönen myttömyttönen, niin tää kaupunkilanka, olisiko tää kivijalka, siis ihan sukkalanka, tää meni ihan hirveäksi pesukoneessa. Tää meni ihan hirveäksi pesukoneessa.
tämmöiseksi oikein hirveäksi. Siis siinä sanottiin, että saa pestä koneessa mun mielestä. Mutta tää kaikki muu, siis vaikka tää on 100% villalankaan muka huopuu. Nää kaksi on Dropsin karismaa. Täällä on Helmassa 7 veikkaa. Niin kaikki nämä osuudet tästä kaupunkilangasta meni tällaiseksi. Ja huopu ihan täysin. Niin mä esitin täällä, sori, kattokaa, ei ole kiva. Niin mä itse asiassa purin mun Urbanum, joka on sitten sama sana, koska mä en halua tätä lankaa siihen. Siis mä en ole kauhean nipo siinä, että miltä se näyttää, mutta ihan oikeasti he haloo. Aika järkki. Mun mielestä. Koska yleisesti ottaen nuo kaupunkilangat ja muut on sellaisia lankoja, joita sä voit antaa ihmiselle, koska mun isä pesee kaiken pesukoneessa. 30 villanpesuohjelmassa kaikki villaa. Käyttää sen tää villanpesuainetta. Mutta siis ei sille voi antaa sellaista tuotetta, joka menee tällaiseksi. Mutta muuten tästä tuli tosi kiva. Mä tein tän siis steekkaamalla. Ne tulee aika nopeeta. Tämmönen mun miele, koska mun iskä kutisee. Se on korkean kaulukseen ja pidemmät hihat. Ja mulla on lappulankaa jotenkin inspiraatio tuohon, koska mun olisi pitänyt purkaa noin hihat. Mun mies ei ole niin nuuka, niin sille kelpaa. Ja olisiko mun muut valmis? Ei. Paitsi tämä. Ihana paita tässä. Nimittäin Anna Johannan Quiet paita. Tää on aivan ihana. Joo, tää on tosi ihana. Mä tykkään tästä ihan kauheasti. Mitäs muuta mä sanoisin? Joo, mä tykkään tästä ihan hirveästi tästä paidasta. Tää on tosi mun mielestä mulle imärtelevä. Tässä on tosi kaunis tää kaulaukko. Ne lyhennetyt kerrokset tehtiin vähän alempana, joten se ei ollut niinku... En mä tiedä, joskus mulla lyhennetyissä kerroksissa on enemmän haittaa, koska se sit menee sillai jotenkin, jos ne on siellä kauhean ylhäällä. Niin mun mielestä on kiva, kun ne on vähän tuolla alempana, niin siitä tulee tämmönen ehkä mulle sopivampi, koska mulla on se selkä sellai niinku näin. Siis mun selkäranka menee silleen... Niin ehkä se auttaa siihen, koska mä oon niin luonnostaan vähän tälleen. Tällähän on niin normaali ihminen, että mä oon aina näin. Ja sit mun selässä menee semmonen niin kuasimadokyhmy. Niin ehkä se sopii mulle paremmin, sit mä oon vähän tuolla alhaalla. Ja tässä on siis pitkät ihat, mutta mä tein 3/4 puolikkaat ihat. Tuttuun tapaani, koska mulla on aina kuuma tai kylmä tai molempia samaan aikaan. Niin joo. Se on tosi kiva. Mä tykkään tästä kauheasti. Tästä tuli mun mielestä ihan sikahieno. Mä oon tosi tyytyväinen. Tää imartelee mua. Mun mielestä on tosi kaunis mun päällä. Mä tunnen itseni tosi kauniiksi tää päällä. Mä oon tosi iloinen tästä kaikkiaan. Siis tää, mä tein tän puolestoista viikossa, koska tää oli niin ihana tehdä. Ja lankana tässä on Kettunitsin Smoky Rose. Ja mä menin tasan kaksi. Itse asiassa alle kaksi kerää. Sitten jäi vielä semmonen 12 gramman ruttu. Mun kortit hakkuu tuolla lokarossa. Kuulostaa vähän hassulta. Niin. Sitten jäi vielä semmonen 12 gramman ruttu. Ja tähän meni tosi vähän lankaa. Mä tein tän koossa S, olisiko? Mä oon aika pieni yläosassa, vaikka mä näytän näissä videoissa aina siltä, että mä oon vähän isompi tyyppi. Mun mielestä mä näytän videolla aina kauhean jotenkin turvoneelta ja suurelta ja jotenkin mä oon kauhean itse kriittinen. Mutta etenkin kropatuissa paidoissa mä oon aika pieni ihminen. Siis sillain, miksi se sanotaan, niin kuin kompakti. Vaikka mä oon hyvin syönyt ja huonossa kuosissa, niin mä oon silti aika kompakti. Niin se oli oikea päätös tehdä vähän pienempi koko ajan. Tästä olisi itse asiassa sanottua paljon kropatumpikin. Mutta mä en uskaltanut mun ekaa kroppipaitaa tehdä silleen, mutta siis mä tunnen olla tässä paidassa kauhean hyväksi, kauniiksi, tää sopii mulle, tää on ihana väri, siis tosiaan Kettunits, Everyday Socks, Smoky Rose, ja tätä meni vaan kaksi kerää,
Ja mulla on siis 202 grammaa. Eli noin vähän ylipaino siinä kerrat, koska mulla ei vielä 212 grammaa. Niin, joo, 202 grammaa menetään. Ja mä oon tosi iloinen tästä, mä oon tosi tyytyväinen, mä saatan tehdä itselleen tois jossain eri värissä. Musta vaan tuntuu hyvältä tässä paidassa. Mä oon niinku... Tiettäks te? Musta on tosi hienon näköinen. Vähän kävi tässä, että hän tehtiin semmonen taitettava. Tää neulutti oikealta puolelta. Sitä käännettiin ympärille soreille. Ja mulla kävi siinä vähän semmonen moka, että kun mä tein tän taitettavan resorin, niin mä liitin ne, sit kun se taitetaan, niin liian tiukkaan, niin sit ne meni tälleen, että ne on niinku eikä. Ja tuo takana se on niinku tosi paha, mutta koska se on tuo takana, niin mä ajattelin ihan sama, jos joku kaupassa kattelee mun niskaa, niin mä luulen, että niinku kaikista kauhean juttu, mikä se sieltä löytää, niin ei oo mun vinossa aiva resori. Ja sitten myös kannattaa muistaa, että kun sä joudut kääntää sen paikan, niin kannattaa oikeesti kääntää sen, kun sä oot tekee resoreita, niin sä et joudu purkaa. Mutta tästä tuli ihana. Tää oli ihana projekti. Tää on ihana. Kokeilkaa oikeesti, jos sitä oot tehnyt. Ja tää on niinku... En mä tiedä. Tässä on... Tää on jotenkin... Tietääks te? Tää sopii mulle. Tää on niinku... Mun mielestä mä oon kaunis tässä. Ja silleen. Mä oon tosi iloinen tästä. Ja mä huomasin, että kropatut paidat sopii mulle tosi hyvin. Mä oon about 156-157. Mä oon tosi aika snadi ylävartalo. Ja sit Kim Kardashianin peppu. Niin mulle sopii tämmönen kropattu, koska se sit korostaa niinku tota ylävartaloa. Ja sitten joku hame siihen päälle. Niin mun omasta mielestä mä näytän hyvältä, kun on ensin fitti yläosa ja sitten hyvä pylly. Niin silleen. Yritän saada tähän otettu uudet kuvat tuonne Ravelryyn tänään, koska siis niissä nykyisissä kuvissahan tämä on vähän päin. Joo, keskeneräisiä. Niitä onkin tässä. Kun mä aloitin neulomisen, niin mä olin tosi tosi tarkka siitä, että mulla on vaan 2 paitaa ja 2 sukkaa kesken. Sitten mä tajusin, että mun kaoottiseen luontoon ei sovi itsensä rajoittaminen, etenkään harrastuksissa. Joten mä annoin mennä vaan. Mulla on siis, mä oon vaan aloittanut sitä, että tuntuu. Mä haluan aloittaa tollasen, niin sitten mä vaan aloitan. Jos mulla on vapaat kaapeleita ja vaikka ei olisi, niin mä tilaan lisää kaapeleita. Mä oon ottanut tällaisen approachin, tällaisen lähestymistavan nyt mun neulomiseen. Että mä teen, mitä mä haluan. Ja mut tekee, että ne uskaltaa. Mut joo, ymmärsit varmaan. Nyt enää keskeneräisen ja on ihan muutama tässä. Otetaan vaikka tästä. Tää saattaa mennä purkuun, koska mä tein tähän 36 silmukkaa liikaa. Mä oon kyllä kaventanut ne tossa, mutta mä en tiedä sitten, miten tää yläosa sitten tykkää kyttyrää. Joo, tää on tästä samasta Navitan rentolangasta. Ja tässä tulee Magnolia, nää takki. Steekattuna, koska mä totesin sen edellisen steekatun Magnolian kanssa, että mun mielenterveys ei kestä tätä kaaroketta. Siis se oli jotain ihan hirveetä, tää kaaroke siinä päivässä, kun sitä vaan oli ja oli ja oli. Siis ei se, että se oli nurjaa kerroksista, vaan kaikki kerrokset. Ja tästä tosiaan tulee sitten Magnolia. Mä en nyt ihan sata varma kesämagnolia, että puraks mä näin, koska mä oon oppinut sen, ehkä mitä mä tämän painan kanssa opin sen, että Anna, sun ei tarvitse tehdä liian isoja vaatteita. Sä voit käyttää sulle sopivia vaatteita, vaikka sä olisit omasta mielestäsi ehkä vähän pyöreä. Mutta sitten se on ihan sama. Sä voit käyttää sellaisia vaatteita, missä sä näytät hyvältä. Ja mä oon päättänyt, että mä en halua tehdä liian isoja vaatteita enää. Mä sitten puran tämän, jos tuntuu siltä, että tää on liian iso. Ja koska tää ei kuitenkaan venähdä kaupit, siis... Mä en tajua, miten mä haukotutaan, kun mä hermostun, mä haukuttelen. Niin. Ja tässä on kans nää merkit sitten, että tässä on nää 16 toistut sille kukkaselle. Joo. Tämmönen. Eli puuvillainen magnolia kesäiltoihin. Tähän tulee kans lyötiä. Joo. Mutta tosiaan mä kokeilen se tässä. Mulla on tossa toi pitkä kaapeli, niin... Katsoa, puraks mä sen eteen uudelleen, koska tässä ei kauan oo katuhise, kuten tekee tän joke, mikä se on,
kauluksen. Sitten mennään seuraavaan projektiin. Nimittäin jotain, mitä mä olen nyt vääntänyt otsahiessä viikon. Mun ensimmäinen true kirjoneuvoprojekti. Mä en tiedä, onko mä ennen tehnyt kirjoneuvotta. Ei joo, mä tein ne yhdet lapaset, ne yhdet kämmenekkäät. Mutta tämmönen isompi kirjoneuvoprojekti. Tässäkin mulla oli näissä toistoissa. Mä en muista, mikä se toisten määrä oli siinä kaaviossa, mutta... Anteeksi, ihan hirveesti. Mulla oli tässä kans merkit, niin että mä sain sen kirjoneulan sitten osumaan. Että jos meni jotain väärin tai ei mä otsannut, niin ei joutunut purkaa koko roskaa. Ja tää nyt, tää kirraa täältä. Ja mä otan nyt vaikka näin päin. Tämmönen. Ja tää on tosiaan tehty, tää näyttää tosi pieneltä. Mulla oli sama juttu tämän kanssa. Mä vähän varmistelin ja tein tätä vähän isommaksi, vähän pidemmäksi. Ja sit merinnolla rähti. Sit siitä tuli, se olisi voinut olla jopa vähän pienempi. Niin mä en nyt yritän olla tekemättä samaa virhettä tässä. Ja tää on tosiaan Rouva Silmäsormun sinkkumerino. Niin mä oletan, että tää on niinku semmonen... Merinoista mulla tulee mieleen, tietysti kun Ysärillä oli niitä sellaisia pyyhkeitä, jotka tuli tämmöisenä nappina. Ja sit sä laitoit ne tonne veteen ja sit niistä tuli pyyhe. Niin mulla tulee vähän merinoista mieleen se, semmonen. Niin tämä nyt, koska tää rullaa ja muuta, niin on vähän hankala näyttää. Mutta tässä on... Herttuatarväriä menossa tämä runko-osa. Ja tässä on sitten tämä, on tehty vanha piika on tämä vaalea, jossa tässä on tosi hauskasti. Mä otan tästä ehkä kuvan ja laitan, koska tämä ei toistu todellakaan ihan täydellisesti tässä. Ja sitten toi toinen oli, ei savusauna vaan kaamos. Ja nämä on tosi ihania, niillä on aika harvoin. Siis tämä oli mun eka semmonen paita, mihin mä uhrasin enemmän kuin ehkä 40 lankoihin. Että tää on mun vähän epätyypillinen projekti, koska mä oon vähän semmonen, että jos siihen menee yli kolme vyyhtiä, niin mä en osta luksuslankoja edes täällä ollessa. Mulla on nyt ei tapana muutenkaan, mutta nyt on tullut viime aikoina. Niin tästä on tulossa navelli. Tätä mä varmaan nyt yritän aika yksiavioisesti tehdä, että mä saan tämän käyttöön tänä kesänä. Tosi kiva. Ja mulla on siis ollut tätä ehkä tähän asti, monta viikkoa, siis siitä asti kun mä tulin tänne. Mähän on näyttänyt tätä jo silloin mun ekassa Suomi-jaksossa. No mä vaan päätin, että anna sun oman tehtäväsi ja sä et voi nyt vältellä tätä. Mulla on semmonen tapa, että mä piiloudun mun ongelmilta. Ja tää oli mun ongelma. Mutta tästä tulee ihan kiva. Ja tää oli silloin Suomun sinkkomerinosta Novelli by Caitlin Hunter. Ja tästä tulee kans aika kropattu. Mä itse asiassa tästä en voi sanoa, että tää alkaa olla aika niinku normipaita. Mä ajattelin, että tästä tulisi oikeesti ihan kunnolla kropattu. Tää on tosi säädettävältä, että saa näin mahdollisimman tähän. Jos en, niin mä annan sen vaikka jollekin sukulaisen, mä laista purkaa. Mä oon aika huono purkamaan. Joo. Me ollaan keskeräisissä. Sitten mulla on semmonen keskeneräinen kuin mun vuoden ensimmäiset sukat! Jei! Mä katsoin Vipotus-podcastia ja mä katsoin, kun hän teki niitä. Tää on ihan peruspertti-sukkia. Mä ajattelin, että tässä mun on pakko saada sukat. Mun sukat, mä en tiedä, onko se nyt tässä vaiheessa menee roskiin. Niin se oli niin hirveä määrä reikiä. Jokaisessa sukassa, mitä mä kaivoin tuolta, oli niin armoton määrä reikiä, että niitä ei voi käyttää. Ja mä ajattelin, että mä menen jolloin itselleni sukkaa. Ja tää aina katkaisee, kun mun naama lähtee tosta kuvasta. Täytyy tehdä asialle jotain ensi kerralla, mutta tässä on tullut toinen, ja näistä tulee siis ihan perussukat. Olisiko mulla 14 silmukkaa per? Näistä tulee kyllä vähän isommat kuin mun jalka, mutta siis 14 silmukkaa per puikko ehkä, vai 12. Tässä näistä tulee tosi kiva väriset. Ja se villasukista puheen ollen. Mä sain tosi ihania villasukkia. Tämmöset. Tää kuva meni yli harmaaksi, kun tää on tämän välisen. Tämmöset sukat. Ja sitten mä sain tämmöset sukat. Koska mä valitin meidän Discordissa ja Facebookissakin, että mun täytyy saada sukkia.
niin mä en... Siis jotenkin mun sukka pipat. Mä oon siis kohta näette, että mun on niinku suunnittelusukat. Mut en mä tiedä, jotenkin... En mä tiedä, vaikka siis sukat on niin yksinkertaisia, mä osaan tehdä sukan ihan näin, kun mä katson telkkaria. Sukka tulee yhdessä illassa, mä en tarvi siihen koko 5-6 tuntia. No en edes sitä tohon sukkaan. Tuollaseen vähän lyhyen partiseen 3-6 sukkaan ei tarvitse kuin muutama tunti. Mut mä en niinku oikein tiedä sitä, että en mä tiedä mikä siinä on. Ei, se ei vaan niinku maistu. Tai nyt kun mä haluan tehdä pitsisukat, niin siis mä voin tehdä niinku paidallisen pitsiä, se on ihan fine, no biggie. Mut vitsi, siis kauhean vaiva tehdä sitä pitsistä sukkaa. Siis apua, vaikka siis siinä on oikeesti niinku tyyliin 30 silmukkaa, 60 silmukkaa siinä pirun sukassa. Se, että se, en mä tiedä, tietysti, ei vaan niinku. Mutta tosiaan tällaiset ihanat. Ja mulla on mä sain kolmannetkin sukat, mä en vaan yksinkertaisesti tiedä, mihin mä oon heittänyt jalastani. Mutta kiitos kauheasti mun neulaystävälle Discordista. Hän löytyy, mun mielestä hänen nimi oli Johan, vai Pauliina. Ja Mjunjarn. Mjunnits tai Mjunjarns. Mulla on kauhean huono muista, mutta mä laitan hänen Instagramin tuohon. Kauheasti kiitoksia. Mä oon tosi iloinen ja mä osaan niin paljon arvostaa sitä, että joku haluaa antaa mulle. Ja näin pitkiä sukkia vielä, kauheita. Siis mä en ikinä jaksaisi pitkää vartta. Että joku haluaa antaa mulle oikeasti vaivalla tehdyt sukat. Mä oon siitä tosi kiitollinen. Kiitos. Ja mulla on siis aina krooninen sukkapula, koska mun mies pöllii mun sukat. Tai sit mä astun naulaan. Meillä on puulatti, josta nousee nauloja. Mä menen rikki, mä en jaksa korjaa niitä. Mä astun napin pissaan tai kakkaan. Joo. Sitten tämän saman paketin mukana tuli puikkoja, jotka nyt on jo tuolla. Ja sitten tällaiset sukkanammat. Että voin tehdä myös itse sukkia. Kiitos kauheasti. Näistä tulee ehdottomasti. Mä luulen, että näistä mä teen mun miehelle. Ja tässä mä teen itselleni, koska tää on niin kiva väli. Kyllä mun pakkaakaan tehdä sukkia, kun mä olin silleen ja näytin iskälle noita sukkia. Sitten olisin, että miksi sä teit? Mä sanon, että se on niin tylsä. Se on niin tylsä. Mä oon muutenkin niin tylsistynyt. Sitten, tossa oli kaikki mun keskeneräiset. Ja vähän lahjoihinkin mentiin. Unohdin sanoa tietysti, että nyt mennään tämmöiseen lahjaosioon, mutta ehkä te huomasitte. Tää menee, tää mun podi aina vaan niin kuin mennään vaan osioista toiseen ja ei mitään roti eikä... Kyllä työ tiedätte, kun te olette tätä kattonut. Tai jos ette ole, niin nyt ainakin tiedätte. Mutta joo, mä oon viime aikoina hankkinut aika paljon lankaa. Nyt kun mä oon Suomessa, niin iskä on syöttänyt mut, mä oon säästänyt aika paljon rahaa. Ja sitten mä oon käynyt mun mummon puutarhaa kaivelemassa ja mä oon saanut siitä aina muutaman kympin. Ja mihin ihminen muu mulla laittaisi rahansa kuin lankaan. Katsotaas. Mä vähän pistän tää shutter speedin ylöspäin, niin ehkä nää näkyy. Ensimmäisenä mä voisin esitellä, ei nyt mennään materialismiosioon, tämmösen. Tää on aika tumman näköinen tässä. No on tää itseasiassa aika tumma muutenkin. Tämmösen. Jalovillan letin vuonalankaa, eli tää on 100%, anteeksi mä kaivan täältä enää. Tässä kyllä hän vitusti kaaran kaivoja. Tämmöstä 100% Suomen lampaa villaa. Vuona, joo. Ja tästä tulee huivi. Tämmönen. Tää on ihana. Tää on ihanan semmoista rouhetää rasvas. Vielä vähän tuntuu lampaan rasva. Ja se on tosi kauniit värit. Joo, tarkennus on nyt ihan pelitä, mutta ei se mitään. Sitten mä hankin itselleni tämmösen. Tässä piti tulla. Tää on siis tämä sipulin näköinen juttu. On Ruuvas Ilmasolmun mustikkarakajatelma. Tässä piti tulla mulle Lady of Light, mutta itse asiassa mä oon tehnyt jotain ihan muuta. Koska mulle jäi yksi ylimääräinen kerä kettujanssia, niin mä yhdistän tämän esen johonkin kivaan huiviin. Mulla on muutama ehdotus. Mä en nyt vaan muista niiden nimiä. Mä kerron ensi kerralla. Sitten mulle tuli myös, mä puhuin niistä sukista. Tää nyt ei suostu millään tarkentamaan. Mä oon tullut mun naaman kohdalla takana. Tai siis lopettaa kuvaamisen, jos mä pistän mun naaman piiloon. Että mulla on tässä nyt joku asetus. Katsotaas tosta. Noin. Täällä on taas valoisampaa. Pitäis ottaa varmaan automaatilla, niin se itekseen.
Mutta tällaista kuin Vuonoe Wilhelm villasukkalanka. Eli tää oli se 70% suomalainen lampaanvilla ja 30% tenseli, eli muoviton sukkalanka. Ja tästä mä ajattelin tehdä ne Sari Nord... Onko se Nordlund? Vai Nordström? Ei, on se Nordlund. No, joka tapauksessa tiedätte hänet, joka on sen pojat sveterin suunnitellut, niin tästä tulee versesukat. Puhemaa on joskus kerätty ton ja tuoksuu ihan ihanasti lampaalle. Kaksisäikäinen tiukka kiertäinen lanka, joka soveltuu hienostuneempiin käsitöihin, pitsineuloksiin, villasukkiin, villapaitoihin. Tässä on myös sotakka koirankarvoja, mutta tosiaan tästä tulee versesukat, kun mä nyt jaksan vaan aloittaa. Sitten toikin oli käsipuodista. On lisää. Mikäs tää nimi on? Jaluvilla pässisukkalankaa, mutta näistä tulee mulle nuukpaita. Tätä on kaksi ja tätä on yksi. Ja siihen tulee vähän raitoja ja sitten hihat ja resorit tulee tälle. Ja tääkin on 85% suomalaista villaa ja 15 nailonia. Ja tässä on suurin osa suomalaisten alkuperäisrotujen villaa, mutta voi olla jotain muutakin. Ja tuo vuonna on sitten 100% alkuperäisrotujen villaa. Nämä tuli kans kässäpuolilta. Ja sitten mä oon haaveillut siis. Mä heiltan näitä, koska ne on korkarvaa. Ruskalehden langoista jo hetken aikaa. Ja nyt mä vihdoinkin päätin. Ja kuten mä sanoin, mä ostan luksuslankaa vaan, jos siihen menee 3 vyyhtiä. Jos 3 vyyhtillä pärjää tällaisia yli 20 lankoja, niin mä sitten ostin nyt tähän semmoisen kuin Marika Lepistön kadonnut tie. Onko se? Niin mä ostin näitä tällaisia Ruskalehden Polvart värissä hunaja. Mä oon hänen lankoja kuolannut jo pidempään. Se on vähän niinku kettu, niin Ruskalehti oli yksi ensimmäisiä näitä. Anteeksi, mun korva kutittaa tällä kertaa mun... niin oli ensimmäisiä näitä värejä, joihin mä oikeasti ihastuin. Joiden työhön mä ihastuin tosi paljon. Ja mä haluaisin itse asiassa edelleenkin tehdä... mikä sen nimi oli? Villapesusiskot huipin hänen langoista, mutta mä nyt aloitan tällä paikalla, koska se tulee heti käyttöön. Ja tosiaan tämmöset. Siinä ne sit olikin. Saatan mä jotain unohtaa, mutta... ehkä. Mutta sitten mulla on muutakin suunnitelmia. Mä ajattelin tehdä sen Poetrian varmaan Novitan suvilangasta. Se on se pellava villa... pellava pil... pilla... pellava... puuvilla sekoite lanka. Siinä on kautta viskoosiakin. Ja silleen, mitäs muuta mulla tässä nyt olisi? Eipä kai muuta. Toivottavasti tää nyt onnistuu, koska mä oon tässä nyt muutama kerran jolloin yrittää, kun aina katkaisee silloin, kun mun naama lähtee tästä kuvasta. Ja mä en sitä aiemmin tajunnut, mä kävin laittamassa ovia kiinni, koska sisu haukkuu tuolla ulkona. Meidän sisuhan haukkuu, siis vaikka ei olisi mitään haukuttavaa. Niin hän on siellä omaksi ilokseen ja tylsyyttään haukkuu sitten. Mä oon tosiaan vielä Suomessa. Mä lähden juhannuksen jälkeen 23. päivä takas kotiin. Mä en tiedä tuleeko ennen sitä jaksoa. Ehkä, mahdollisesti. Jos mä nyt saan jotain valmiiksi, koska mun sisko tulee tänne ja mun isä on ensi viikolla lomalla. Me tehdään keittiöremonttia. Mutta joo, eipä tässä kai sitten sen kummempia. Eiku hei, mun piti puhua tässäkaan sellaisista jutuista kuin mun neulesyntejä. Joo, itse asiassa mä pahoin mun muistiinpanot tähän. Mä tulen ihan just takaisin. No niin. Joo. Tää on semmonen Notepad kuin podi-ideoita. Missä se nyt vähän valoo tähän kansalle, kun pimeys on. Se on vähän lämmäs. Jokainen meistä varmasti harrastaa tiettyjä asioita neuloessaan. Ja mä en oo kauhean semmonen, siis mun työssäni mä oon kauhean nuuka. Mut sit vapaa-ajalla mun harrastuksissa mä aina, siis saatan aina välillä vähän, nyt mä tarkennetaan. Okei. Mun työssä mä oon hirveen tarkka, mutta vapaa-ajalla mä oon vähän semmonen, että jos se menee sinne päin ja on ihan ok.
Niin ei ole niin nuukaa. Mä en ole mikään erityisen suuri perfektionisti. Ja tota, mulla on tämmöisiä pieniä juttuja. Tietysti aina sanotaan, että aina se ihminen yrittää tietysti tehdä niin kuin paransa ja kaikista siistimpää, mutta mulla on esimerkiksi semmoinen tapa, että kun mä otan uudet puikot, niin kertokaa tekin teidän neulas synny tonne kommenttiboksiin, että onko teillä semmoisia juttuja, joita te teette aina salaa kotona, ettekä aina ehkä myönnä, että te teette nämä asiat tälleen, ettekä oikeaoppisesti. Esimerkiksi kun mä laitan uudet vaihdan puikkoja, esimerkiksi resorin jälkeen, mä aina kiristän niitä. Sitten mä oon siinä tosi vittuuntuneena, koska ne aina sitten tietysti just se, siis on Chiagon ja Knitprom irtopäät on tosi hyviä, mutta pitää kiristää sillä kiristimellä. Ja mä en aina tee sitä. Sitten mulla jää lanka siihen kiinni, mä kiroon, mä tunnun, mutta mä en silti kiristä niitä. Ja mulla on tietysti kaikki ne kiristimet aina vähän hukassa. Joskus mä kiristän sen uppineulalla, joskus mä kiristän sen hakaneulalla. Mulla on sellaiset kumilärpäkkeet, mitä niitä voi kiristää. Mut sit tietysti kun sulla on jo 8 metriä tavaraa siinä puikolla, niin se on vähän hankalaa. Eli mun ensimmäinen neulasynti olisi ehkä se, että mä en kiristä mun puikkoja. Mun toinen neulasynti on se, että mä en ikin päättele olla. Mä vaan sidon ne langan päät sinne. Jos mun tulee uusi, siis mä tiedän, että jotut ihmiset laittaa ne silleen piiloon sinne, mut meitsi vaan vetää umpisolmuun. Tietysti kun mä teen suurin osaksi paitoa, niin ihan sen nurjan puolella on mitään väliä. Meitsi tekee siinä vaan semmosen nyrkin kokoisen umpisolmun. Sen takia te saatte joskus nähdä näissä mun paidan näissä kauluksissakin semmosia ihme mynttejä tai täällä hihoissa. Ne on Anna, kun on päätellyt, niin vetänyt ne umpisolmun. Mä en oo ikinä kattonut mitään videota, enkä muuta siitä. Mä oon vaan yksinkertaisesti. Sit jos mä vaihdan lankaa, niin mä vaan solmin ne. Mä näin, kun mun sisko vaihtoi lankaa, mä olin siellä, miksi mä teet tollaan samalla? Mä vaan solminut ne päät. No nyt mä teen samalla kuin mun sisko, eli mä vaan poimin sen uuden langan ja ennen pitkään päättelen ne sinne nuorelle puolelle. Enkä vaan suoraan solmi niitä yhteen. Mutta tota, sinnekin tulee sitten semmonen myntti. Ja mä oon ihan fine sen kanssa. Tietysti kun huivää tekee, niin ehkä pitäisi miettiä sitä. Mutta sen myntin voisi aina piilottaa sinne. Mutta siis mä teen tosi epäsiistiä päättelyitä. Mä oon tosi usein vaihtaa puikot resoriin. Tässä resori on tehty samalla puikolla kuin paita, koska mä oon vaihtaa. Näihin mä taisin muistaa. Tässä mä oon tehnyt 2 kerrosta paitapuikolla ennen kuin mä vaihdoin resorin puikkoa. Ja siis 90% mun paidosta mä en muistanut vaihtaa sitä puikkoa sinne resoriin. Mä en tiedä mikä se on. Se mitä se on itsestäänselvyys, mutta mä en ikään muista vaihtaa. Eli mun suurin osa paidosta, ainakin helmaresori ja hihat, on tehty samalla puikolla kuin paita. Sitten mulla on seuraava. Mä en säästä vyötteitä. Kun mä hankin lankaa, mä avaan sen ja sitten mä vaan heitän sen vyötteen johonkin, se joutuu roskiin, menee hukkaan. Mä aina luotan siihen, että mä löydän sen tiedon vielä internetistä joskus, joka on tietysti hyvä, kun mä käytän pääosin niin kuin tavallisia, ei mitään special edition lankoja. Mut mä en säästä vyötteitä, mulla aina mitään kärryy, mikä sen nimi oli, mikä se on. Mut mä en säästä niitä vyötteitä. Siis mä vaan heitän jonnekin. Ei siihen mitään erityistä syytä, olisi hyvä säästää, mutta ne vaan menee hukkaan, koska kaikki menee hukkaan. Mulla on niinku ihan sikana noita silmukkamerkkejä. Nekin on kaikki hukassa. Mä ostin just semmosen, mikä siinä oli, olisiko sen 24 merkkiä siinä Novitan pakkauksessa. Sitten on ehkä 4 jäljellä. Ja tota, se on vaan who I am. Ja kolmanneksi, täällä viimeisenä, mulla on, mä en pura juuri koskaan. Jos se nyt menee ihan täysin päin, niin mä en pura. Sen täytyy oikeesti olla tosi, tosi, tosi päin hanuria, että mä puran. Tai sitten tosi nopeasti tehtävisuudella, niin kuin toi vaikka toi karoke tossa. Niin kuin se on oikeesti yksi television katselijalta ja se on tehty, mutta siis tosi, tosi harvoin mä oon purkaa mitään. Vaikka mä, jos mä saatan niin kuin sillä edelliseltä kerrokselta korjata, mutta tiedätkö, mulla on ihan sama. Jos joku nyt haluu inspektaa mua, niin lähetä, että näkee sen virheen. Mutta eipä useimmat ihmiset edes tiiä, että joku asia on tehty jonkun ohjeen mukaan. Niin vaan ajattelee, että mä oon tosi cool, että mä oon osannut tehdä tämän painon, että mä oon ostanut sen.
Mä tosi harvoin puran. Täytyy oikeasti olla mennyt ihan todella puskaan honkiin, että mä puran. Ja tota, silleen. Tällaisia neulojuttuja. Sit mä en aina ole kauhean niinku, mä en tee mallitilkkuja. Mä haakurin taas kun aina syön ja kello on jo 2. Ja tota, mä en tee mallitilkkuja. Mä aina välillä unohdan lukea ohje, että mä luen sitä väärin. Sit mä oon silleen voi piip. Mut silti mä en pura sitä. Mulla on väärät puikot. Mä oon tehnyt yhden kerroksen liikaa, yhden kerroksen liian vähän. Oho. Tiedättekö te, mä oon vähän semmonen räiskiä. Mä oon semmonen niinku neulan räiskäs. No, teen tästä ja mennään ja töräytän. Tulee mitä tulee. Priima lähti, hyvä lähti hakemaan, mutta priimaa pukkaa. Eli tällaisia. Tietysti kun ihmiset aina sanoo, että mä haluaisin kuulla myös, mikä siinä työssä meni päin pärsettä. Juu, se ei miten tollaset jutut, mutta mä en vaan näissä häiritä. Tuossa pitsissäkin, kun mä tein tota Lady of Lightia, mä vaan päätin, että mä teen sen pitsin. Mä teen sen ja siitä tulee, millainen siitä tulee ja se on ihan hyvä. Et tota, joo. Testineulaks musta ei olisi. Ja tota, mutta mitä on teidän semmoset neulasynnyt? Kertokaa mulle, että te teette jotain tällaisia niin sanotusti no-go-juttuja salaa iltaisin kotona, kun kukaan ei ole näkemässä. Joo. Eikä tää oli nyt tässä sitten. Mä olin kirjoittanut tänne ylös ja mä olin koonnut mun syntiä sitä mukaan, kun mä tein jotain, mitä mun ei olisi ehkä pitänyt. Tai aina kun mun tuli semmonen olo, ehkä mun ei pitäisi tehdä, mutta mä tein kuitenkin. Niin mä kirjoitin sen ylös, mutta tota, joo. Oli tosi kivaa jutella taas kameralle. Mä oon ollut vähän täällä tällä mökkihöpärinä. Neulominen sujuu hyvin. Mulla on hyvä fiilis, mulla on paljon lankaa. Mä ostin just yhdeltä mun kaverilta, Discord-kaveriin, neulakaverilta lisää lankaa. Mulla on siis ekstra matkalaukku mun kaikille langoille, että mä saan ne kotiin. Mutta ehkä se on tän kässäharrastuksen sillä lailla. Hieno juttu, että aina välillä voisi tehdä enemmän niitä hankintoja ja sitten neuloa niitä pois. Ja en mä tiedä. Mulla olisi nyt neulomisesta tosi hyvä fiilis. Se on. Antaa mulle tosi paljon. Mutta katsotaan, saaks mä editoitua. Saaks mä en mitään. Miten pahasti mun toi editori räjähtää, kun se näkee nämä. Näkee tämän videon koon. Mutta ehkä tää tulee joskus YouTubeen. Ehkä ei. No mutta ei mitään. Palataan asiaan. Kenties Hollannista jo silloin. Muuten ehkä ennen juhannusta. Tota, olkaa ihmisiksi. Ja kiitos kun katsoitte. Kiitos kaikille, jotka olette seurannut tätä kanavaa, tilannut kanavaa, katsotte tätä kanavaa. Olette tärkeä osa tätä prosessia. Kiitos. Moi moi!